Ei kyllä työ, missä tulee hiki, niin ei sovi meikäläisen. Ja sit se jotenkin, se varsinkin se ylhää, kun mietit portaat, kun se ilma ei kieltä, niin yhtään. Se oli parempi kuin aukesi ikkuna sieltä. Niin. Joo. Makea toi aurinko, se ottaa tuot puitten välistä, kun on tuossa usvaa tuossa. Törkeä hieno ilma. Joo. Ja mieti, ollaan lokakuussa vittu. Joo. Joo, ei uskois. Thank you.